Jumala lupaa sanassaan tällä tavalla, hyvin tutussa sanankohdassa, joka jotenkin tänä aamuna nousi sydämelle. Täällä Jesajan kirjassa, Jesaja 46 ja jae 4, sanoo näin. Monet meistä haluamme tähän tukeutua ihan ikämmekin puolesta, mutta tämä on tässä sanoma nuorille ja vanhoille. Vanhuuteen asti minä olen sama. Vielä harmaantuneinakin minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja vastereskin minä nostan, minä kannan ja pelastan. Aamen. Se on Jumalan lupaus Israelin kansalle. Ja minulla on vähän lyhyt tuo hebrea ja vähän lyhyt kreikkakin, mutta pitää aina ottaa viisaammilta tietoa. Niin tässä kuulemma tämä minä olen, kun Jumala sanoi, että vanhuuteen asti minä olen. Niin hän käyttää hebreaa sellaista sanaa kuin ani huu. Ja sitten taas kreikassa semmoisen kuin ego ein, joka on niin kuin oikein vahvistettu se Jumalan nimi. Että oikein minä tässä nyt olen. Se pyhä Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala puhuu tässä omalle kansalle jotakin pysyvää, jotakin muuttumatonta, jotain niin jämerää, johon me saamme luottaa. Musta tuntuu, että tämä aika on niin kuin kaikista raskainta siinä mielessä, että kaikki muuttuu ja kaikki on niin levotonta. Ja me uskovatkin helposti pelkäämme joutuvamme virran mukana, milloin sinne, milloin tänne. Mutta meillä on Jumala, joka on muuttumaton. Ja hän on oikein vahvistaa, että minä, joka teille nyt puhun, niin minä olen se väkevä Jumala, joka pidän sanani ja joka olen muuttumaton. Minä teitä kannan. Minä olen tehnyt sitä tähän asti ja vastereskin minä nostan, minä kannan ja pelastan. Sama Jumala, joka on vuosituhanten ajan kantanut omaa kansansa Israelia, sitten kantanut meitä, Jeesuksen omia, niin hän sanoi, että tekee sen ihan loppuun asti. Hän ei tule missään vaiheessa hylkäämään sinua eikä minua. Ja hän itse vakuuttaa sen tässä sanassa. Ja mä oon ajatellut sitä Jumalaa lähinnä tietysti pelastajana. Niin me tiedämme, miten monta kohtaa täällä Raamatus on, niin kuin vanhassa testamentissa, missä Jumala aina ilmestyi pelastajana. Ja hän käytti ihmistä. Esimerkiksi toisen Mooseksen kirjan 3. luku jae 7 on meille tuttu. Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut, kun he huutavat sortajiensa tähden, minä tiedän heidän tuskansa ja sen tähden minä olen tullut alas vapauttamaan heidät. Herra kuuli ja näki kansansa tuskan. Ja se mun viesti tänä iltana on se, että tämäkin sana on voimassa juuri nyt. Hän sanoo sulle, että minä olen kuullut sinun rukouksesi. Uskoit taikka et. Minä olen nähnyt sinun tuskasi ja sinun hätäsi. Ja minä olen tullut pelastamaan, vapauttamaan, kantamaan, nostamaan. Hei, Herra, katso jostain kaukaa ja jätä meitä ikään kuin räpiköimään omassa voimassa. Ja silloinkin, kun me olemme itse elämämme asiat sotkeneet ja olemme itse syylliset siihen tilaan, missä me olemme, niin silloinkin Herra sanoo, että minä nostan. Minä nostan sinut sieltä. Hän kateuteen asti halajaa sitä henkeä, jonka on ihmiseen laittanut. Hän on mustasukkainen siitä hengestä, joka hän on pannut siihen ihmiseen, joka on kerran uskoon tullut. Se ei tarkoita sitä, että sitä mentäisiin kuin silkkiä, vaan että kerran pelastettu, aina pelastettu. Mutta että Jumala on huolissaan sinusta, jos olet loitontunut hänestä. Hän vetää sinua uudelleen puoleensa. Hän on elävä, väkevä Jumala. Minä olen nähnyt kansani kurjuuden ja kuullut heidän valituksensa. Orja kansa valitti ruoskiansa käden alla. Kuinka moni Jumalan lapsi on tänä päivänä vääränlaisessa orjuudessa. Sellaisessa tuskas ja ahdistuksessa, jossa ei tarvitsisi olla. Kyllä meillä tässä maailmassa ahdistus on, senhän Jeesus sanoo. Mutta semmoisessa orjuudessa, että me koko ajan pelkäämme, että hyväksyykö Jumala meidät. Ja sitten me pelkäämme, että hyväksyvätkö ihmiset, ja ne nyt ei hyväksy koskaan. Että se ei ole niinku se pelastuskysymys. Vaan että se Jumala, johon sä luotat, niin hän todella sinusta välittää. Ja hän ei sinua hylkää eikä jätä. Minä tiedän heidän tuskansa. Ilman, että sanot sanaakaan Jumalalle, niin hän tietää sinusta kaiken. Ilman, että osaat
aaltoilla ajatuksia, hän tietää sinusta kaiken. Toinen tällainen vastaava kohta, ensimmäinen Samuelin kirjan 9. luku ja 16, kun Jumala puhuu profeetta Samuelille. Huomenna tähän aikaan minä lähetän luoksesi miehen Benjaminin maasta. Voitele hänet kansani Israelin ruhtinaaksi. Hän pelastaa kansani filistealaisten vallasta, sillä minä olen katsonut kansani puoleen, koska sen huuto on tullut eteeni. Joku toinen käännös sanoo kirjaimellisesti samoin sanoin kuin tuossa Mooseksen kirjasta. Minä olen nähnyt kansani hädän ja kuullut sen avun huudot. Jumala uudelleen ja uudelleen sanoi, että minä olen kuullut ja minä olen nähnyt ja minä tulen auttamaan. Minä olen kuullut sen avun huudot. Ja nyt tässä tapauksessa Jumala voiteli taas kerran ihmisen, kuningas Saulin, pelastamaan Jumalan kansaa filistealaisten kynsistä. Ja mä oon ajatellut, että meillä kaikilla on ne omat filistealaisemme. Ne eivät tarvitse olla mitään ulkoisia vihollisia. Ei tarvitse olla edes sielun vihollinen, ehkä pahin filistealainen on ihan meidän oma lihamme, jota vastaan meidän tulee taistella. Mutta Herra haluaa auttaa sinua tässäkin taistelussa. Ja nämä kohdat, mitkä luin, niin tässä Jumalan vanhassa liitossa nosti aina ihmisen. Ja sen ihmisen välityksellä hän auttoi kansansa. Ja Mooseskin, vaikka oli niin hyvä Jumalan palveli, niin hänkin oli vain ihminen. Hän oli Jeesuksen ihan semmoinen esikuva, että sanotaan, että profeetan sinun kaltaisesi Herra on herättävä. Sanotaan 5. Mooseksen kirja 18. luvussa ja 15-18, että Jumala sanoo Mooseksen kautta, että ihan samanlaisen profeetan mä oon herättävä. Ja viittaa siinä Jeesukseen, että Mooses oli jotakin ihan mahtavaa. Sanotaan, että hän oli nöyrin ihminen maan päällä ja hän oli kaikella tavalla hyvä, mutta hän oli vain ihminen. Puhumattakaan tästä kuningas Saulista, joka parista sodasta pystyi auttamaan Jumalan kansaa ja sitten lankesi sitten ja jouduttiin sanomaan irti se sopimus. Ja Jumala valitsi sitten Daavidin ja voiteli hänet ja tuo voitelu pysyi hänessä. Nämä oli ihmisiä, joiden kautta Jumala kansansa vapautti. Mutta sitten hän antaa lupauksen, jonka me jo tiedämme ja joka on toteutunut, kiitos Jumalalle. Hän sanoo muun muassa Jesajan kirjan jakeessa 61, että tulee Jesajan kautta profetia Jeesuksesta, meidän todellisesta pelastajastamme. Hän, joka meidät pelastaa, hän, joka meidät nostaa, hän, joka kantaa ja vie perille. Näistä vanhan liiton profeetoista ja kuninkaista ja näistä sanottiin aina, että Herran henki tuli hänen päällensä ja niin kuin profeetoistakin. Ja sitten hän sai sanoman ja hän toi sen, milloin kenellekin ne profeetat toi sen sanoman. Mutta Jeesuksesta ei sanota näin, että henki tuli ja sitten taas henki meni, vaan totisesti sanotaan, että Herran henki on minun päälläni. Ainoa täydellinen voideltu on Jeesus Kristus. Täällä ajassakin Jumalan kansaa voidellaan. Jumala haluaa voidella meidät ja täyttää pyhällä hengellä ja armoittaa ja varustaa. Mutta täydellinen voideltu on meidän Messiaamme, Jeesus Kristus. Ja hänestä Jesaja profetoi, Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Se voitelu, mikä Jeesuksen kautta toimii, niin se on tällaista mahtavaa. Se on mahtavaa voitelua. Ei se ole mitään ikävää. Tässä profetiassa ei ole mitään pelottavaa. Ja niin kuin me on nyt viime päivinä kuultu sitä jouluevankeliumia moneenkin kertaan, niin kun enkelit sen toivat niille paimenpoloisille, jotka eivät kelvanneet yhteiskunnassa mihinkään, eivät edes oikeuteen todistajiksi, niin olivat halpa-arvoisia, niin heille se sanoma tuotiin ensimmäiseksi, koska he sitä tarvitsivat ja he sen ottivat vastaan. Ei sitä evankeliumia tuotu ylipapille, eikä kuninkaille, eikä keisarille, vaan näille paimenille. Ja sen sanoman ydin oli, älkää pelätkö. Mä ilmoitan teille suuren ilon. Teillä on tänä päivänä syntynyt vapahtaja Kristus. Ja tämä sanoma meillä on tänään. Me ei olla enkeleitä. Ollaan vaan ihmisiä, mutta meidän tehtävä on välittää, niin kuin Manuel puhui, tämä sanoma niin, että yksikään suomalainen, joka meidän lähellä elää, ei jäisi tästä sanomasta osattomaksi. Se on ilosanoma. Se on mitään pelottavaa. Mutta se vaan edellyttää sitä, että me itse olemme niin kuin varmat tästä, että näin se asia on. Että me itse koemme sen Jumalan lapseuden kohdallamme niin totisena, että mä olen Jumalan lapsi, mä oon hyväksytty, mä oon armosta autuas.
Mä elän veren alla, armon alla. Silloin sitä uskaltaa toiselle kertoa, mutta jos itse on sitten epävarma kaiken aikaa ja on niinku pelossa ja havistuksessa, niin eihän sitä sitten tohdi sellaista evankeliumia, pelon evankeliumia välittää. Eikä se oikein eteenpäin menekään, jos sitä uhkailua levittää. Mutta se on mitään pelkäämistä. Jesaja profetoi Jeesuksesta. Herran henki on minun päälläni. Niin kuule sun Jeesus, kun sä oot ottanut Jeesuksen vastaan, niin hän on se voideltu. Ja koska Herran henki on hänessä, niin Herran henki haluaa olla myös sinussa, jos kerran Kristus sinussa asuu. Ja nämä samanlaiset ilmiöt pitäisi toimia meidän kautta. Koska ei tämä Jeesuksen voitelu ole miksikään muuttunut. Hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä. Ei tässä ole mitään kauheeta. Ja nyt jos koska tätä sanomaa tarvitaan. Ihmiset on ihan rikki. Uskovaiset on rikki, kun hän mokailee, niin minä kuin muutkin. Toimitaan vasten Jumalan sanaa, sitten mennään rikki ja sitten ihmetellään, oi kauheeta, kun tämä on niin ahdistava. Tämä maailma on hylännyt Suomen kansa. On halunnut, tai sen päättäjät, tai ketkä milloinkin, on halunnut niin kuin Jumalan pois tästä elämästä. Että se kristinusko pois kokonaan, ettei vaan se on suurin hätä, että pidetäänkö joulujuhlat kirkossa, onkaan malais pidetään. Niitä on minunkin nuoruudessa pidetty missään kirkossa joulujuhlia. Koulujuhlasallis ne oli. Mutta nyt on oikeusasiamiehelläkin suuri hätä, ettei vaan kirkossa pidetä joulujuhlia. Ja näette, että kun kristinusko saadaan tästä maasta pois, niin ne luulee, että pöytä on puhdas. Me olemme nyt uskonnottomia, me olemme vapaita. Mutta eihän ne tiedä, että se pöytä, mikä on puhdas, niin perkele ottaa sen haltuunsa. Tulee 7 pahempaa henkeä ja ei ole tyhjiltä hengellisesti. Silloin se täyttyy jollakin ja aivan hirveillä asioilla. Me ymmärrämme uskovaisena sen. Ja siksi meidän tehtävä on kaikesta vastustuksesta huolimatta ja semmoisesta antikristillisestä hengestäkin huolimatta, niin pitää yllä evankeliumia Jeesuksesta, koska se on ainoa totuus. Hän itse on totuus. Ei meidän mielipiteemme ole se totuus, vaan Jeesus on totuus. Ja hänet on lähetetty sitomaan särjettyä sydämiä. Näitä, että synti on rikkonut ja ateismi on rikkonut ja jumalattomuus on rikkonut. Jeesus tulee sitomaan. Ajattele sitä rakkautta, että Jeesus ei tule tänäkään päivänä tänne Suomeen Pyhän Henkensä kautta eikä seurakuntansa kautta politikoimaan, ei syyllistämään, ei ehdollistamaan, vaan sitomaan särjettyä sydämiä. Niitä, jotka on mennyt rikki juuri sen takia, että Herra on hylätty, syntihän se ihmisen rikkoo. Julistamaan vangituille vapautusta kunnia Jumalalle, kahlituille kahleen kirpoamista. Ei tässä ole minkäänlaista ahdistavaa. Mä en tiedä, mistä se tulee aina, että tämä uskon asia olisi jotenkin niin ahdistava ja synkkä. Tämä on kaikkea muuta. Tämä on ilosanoma. Me ei voi olla masentuneita. Meillä tosiaan sanoo jälleen kerran, kyllä heittää mihinkin suuntaan. Ja jos heittää samalla tavalla kuin mulla, niin sitten on normaali. Mutta me ei voi olla täällä sielus ja psyykes niitä omia ahdistuksiamme. Mutta ei tämä ilosanoma ole mitenkään murheellinen. Tämä on hyvä sanoma. Jeesus ei ahdista ketään. Ei sitten niin ketään. Hän on... Julistaa vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista. Julistamaan Herran suosion vuotta, sitä riemuvuotta, jota juutalaisten piti joka 49. vuosi viettää, mutta ei ne aina viettänyt. Kun se oli sellainen juttu, että silloin olisi pitänyt antaa niin kuin niille velallisille ne maapalstat takaisin. Ne ei sitä aina viittinyt niille antaa luusereille. Mutta se on vaan niin, että jos oli menettänyt maapaikkansa, niin riemuvuonna sai perintömaalleen palata. Kiitos Jumalalle ja sai velat anteeksi. Ja Jeesuksessa tämä on totta. Se ei ollut konkreettisesti totta. Ei ne juutalaiset ymmärtää rahan päälle. Ei ne nyt aina niitä maita antanut takaisin. Mutta kun tämä Messias, tämä voideltu toimii, niin silloin kuulee perintömaalle saa palata ja kaikki velat saa anteeksi. Tämä on ainoa juttu, missä velat muuttuu saataviksi. Kun synti velat saa anteeksi. Tämä on niin suuri ihme, että mun mielestä ei voi olla suurempaa asiaa. Joku joskus paranee pää ja selkää joltakin jalka ja joltakin syöpäkin. Ja se on hieno juttu, mutta suurin asia on se, että pelat saa anteeksi. Että kaikki synnit saa anteeksi kaiken aikaa. Kunnia Jumalalle. Jeesuksen Jumalan pojan veri puhdistaa kaikesta synnistä. Me saamme olla armon alla. Me elämme riemuvuotta. Me olemme elänyt sitä viime vuonna ja me elämme sen nyt 2020. Me siirrymme jälleen elämään riemuvuotta.
koska Jeesus tuli julistamaan riemuvuotta, eli Herran otollista vuotta, toki myöskin meidän Jumalamme kostonpäivää. Sekin kuuluu evankeliumiin, että Jeesus on tuleva tuomitsemaan eläviä kuolleita. Mutta tänään on vielä armonpäivä. Ja meillä on niin valtava etuoikeus, kun me saamme julistaa ilosanomaa evankeliumia Jeesuksesta. Ei meidän tarvitse tuomareina liikkua. Mutta sekin totuus on tuotava esille, että ei tämä maailman aika pyöri loputtomiin, vaan tulee päivä, jolloin tämä Jeesus, jota nyt on juhlittu seimen lapsena, hän tulee kuninkaiden kuninkaana ja herrojen herrana, ja hän on tuomitseva elävät ja kuolleet. Ja jos ja kun, ainoastaan kun ihminen on ottanut hänet vastaan vapahtajana, hän on turvassa myöskin tuomiopäivänä. Jumala, hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia. Siis kaikkia murheellisia. Sinuakin, joka murehdit syntiesi tähden. Paavali opettaa siellä korintolaiskirjeestä, että Jumalan mielenmukainen murhe on se, kun ihminen murehtii syntejään. Maailman murhe tuottaa kuoleman. Mutta se, että murehtii syntejään, niin se tuottaa pelastuksen. Jeesus on tullut ottamaan kaikkia murheellisia. Sinuakin, joka murehdit omia syntejäsi. Ja hän lohduttaa, ei ne on sovitettu. Ne on maksettu, ne on Golgatalla hoidettu tämä sun syntikysymyksessä. Hän lohduttaa kaikkia murheellisia. Panemaan Sionin murheellisten päähän, Jumalan kansan Israelin, mutta myöskin meidän Jeesuksen omien Sionin tytärten ja poikien päähän. Hallelujaa, juhlapäähineen tuhkan sijaan. Ne ripotteli tuhkaa katumuksen merkiksi. Ja me joskus Suomessa ajattelemme ja määrätyt kristilliset piirit, ja jokainen meistä joskus välillä ajattelee, että se on hurskasta, kun jatkuvasti katuu. Jatkuvasti niin kuin katumuksen tuhkaa, ja voi minua sulkimusta. Mutta Jeesus sanoi, että juhlapäähineen tuhkan sijaan, pelastuksen kypärähän se on se juhlapäähine. Ei sun tarvi koko ajan elää siinä katumuksessa. Se on tervettä, että me kadumme syntejämme, mutta me saamme myös uskoa ne anteeksi. Sun pääs pannaan juhlapäähine kuule. Uudenkin vuoden kunniaksi se pelastuksen kypärä Jumala muistuttaa, että juhlapäähineen tuhkan sijaan. Antamalla heille ilo öljyä murheen sijaan, siis pyhän hengen voitelua murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Huomaa, että tässä puhutaan masentuneesta hengestä, ei masentuneesta sielusta. Ihminen voi olla psyykeltään masentunut, jollakin on se vaiva ja jollakin joku toinen. Eikä niitä voi, ei ne ole sen kummempia asioita. Masentunut psyyke tai rytmihäiriöinen sydän. Ne on sairauksia, mutta tässä puhutaan, että masentuneen hengen sijaan. Sun ei tarvi hengessä olla enää masentunut, kun hän antaa ylistyksen vaivan. Kun hän täyttää pyhällä hengellä, niin kyllä syntyy kiitos ja ylistys. Ei tarvitse pakottaa, ei tarvitse painostaa, ei sielullisesti veivata, että kauttakaa nyt ja tehkää sitä ja tehkää tätä. Vaan hän antaa sen. Kato, minä olen se, mikä minä olen. Minä olen minä kannan, minä olen Herra sun Jumalas. Minä kannan, minä pelastan, minä vien perille. Herra on se, joka antaa sen ylistyksen vaivan masentuneen hengen sijaan. Ja sitten Jumalan kansaa kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran istutukseksi, hänen kirkkautensa ilmoittamiseksi. Sinä ja minä, niin hassulta kuin se kuulostaa, meistä niin suurelta ja mahdottomalta, niin me olemme hänen kirkkautensa ilmoitus. Jumalan kirkkaus Kristuksessa tulee ilmi tässä ajassa meidän uskovaisten kautta. Näin se tulisi olla. Ja me olemme ne vanhurskauden tammet. Ei me itsessämme mitään olla, mutta kun meidän kelpoisuutemme, meidän uskon elämämme, meidän kristillisyytemme perustuu Kristukseen, niin silloin me olemme vanhurskauden tammia. Ja se on aika vahva puu se tammi ja vanhakin on. Ja voi tuulessa taipua, mutta ei taitu. Pysyy jämerästi paikoillaan, kun on juurtunut. Tämä päivä tarvitsee juurtuneita uskovia. Niitä, jotka eivät lähde kaikkien tuulten mukaan. Vai joiden juuret on syvällä ja vaikka sinusta tuntuu, että sinä olet niin kuiva ja se on niin mahdottoman kuiva ja kuiva runko vaan, mutta kuule, jos juuret on syvällä, niin sieltä tulee se elämän neste. Ja alkaa versoa, kuule, niin kuin Iisain kannosta puhkeaa virpi ja Vesa versoa ne juuristansa. Sitä kuivasta Israelin kannosta versoi se virpi. Vesa versoi, kun Jeesus tuli maailmaan
Jumalan aikataulut on Jumalan aikatauluja, mutta hän ei koskaan petä, hän ei koskaan myöhästy. Kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa. Sanotaan Galattalaiskirjeen 4:4. Kun aika oli täyttynyt, Jumala lähetti poikansa lainalaiseksi syntyneen lunastamaan lainalaiset. Jumalan maailmoissa aika ei kulu, vaan täyttyy. Tämäkin, me mittaamme aikaa ja meillä on kalenterit ja me aloitamme nyt määrätyn vuoden taas tuossa puolen yön jälkeen, mutta Jumalan maailmoissa aika täyttyy. Me emme tiedä, onko ensi vuosi jo se vai tämän vuoden viimeiset hetket, kun Jeesus tulee takaisin, kun pasuus on. No me tiedämme, että se tapahtuu. Se tulee tapahtumaan. Mutta me uskovat, emme äimistele ilmastonmuutosta, emmekä me kauhistele mitään muutakaan. Joskus saamme kauhistella vähän omaa typeryyttämme, mutta ei meidän kannata tämän maailmankaan syntisyyttä ja niiden ihmisten, nyt ne on tuollaisia, nyt ne on tällaisia ulkoot, eihän ne muuta voi olla. Vaan totisesti me tiedämme, me saamme nostaa päämme, meidän vapautuksemme päivän lähellä. Me olemme vanhuskauden tammet, ei me ole mitään pajupesoja, joita pitäisi vesurilla pois vähän putsata, että olisi puron reunat puhtaammat. Vaan sä oot vanhuskauden tammi. Pysy paikallas, pysy vaikka toisten kiusalla, se nyt ei ole kauhean hyvä vaikutin. Mutta että pysy paikallas, älä heilu sinne ja tänne, vaan pysy seurakunnaskin sillä paikalla, missä oot. Ja tuo se sana, minkä Herra sun kauttas antaa. Silloinkin, kun se sana ei kaikkia miellytä. Kun eihän Herran sana ole semmoista aina, että se on semmoista päänsilitystä. Jos me näemme ystävän tai oman lapsemme olevan hädässä, niin kyllä me karjumme sille niin, että tuu äkkiä pois sieltä avannon reunalta, että et huku. Ei se Jumalan sana ole aina semmoista, että voi, voisitko ystävällismielisesti liukua vähän kauemmaksi sieltä. Vaan se voi olla kovinkin tärkeää. Mutta tuo se sana, minkä Herra on sulle antanut, tuo se ihan sellaisena kuin Herra sun kautta antaa, kuulkoot tai okoot kuulematta. Sinä olet vanhurskauden tammi, sinä olet Herran istutus, hänen kirkkautensa kiitokseksi ja ilmoitukseksi. Paavali sitä tätä kohtaa sitten lainaa, että me olemme hänen kirkkautensa kiitos, me Jumalan lapset. Eikö ole mahtavaa, että meillä on tällainen Herra, joka sanoo, että minä olen nähnyt sinun kurjuutesi. Mä oon kuullut teidän avunhuudot, mä oon kuullut rukoukset ja nyt minä pelastan, minä nostan kannan. Mä oon tehnyt näin ennen ja vasta edeskin minä teen näin. Sinun pelastuksesi, sinun perille pääsysi on tämän Jumalan varas, joka Kristuksessa on tullut meitä pelastamaan. Ja tekemään kaikkea tätä mahtavaa, mitä Jesajan kirjassa luimme. Niinpä saamme murheellisina tulla hänen eteensä, hän meitä lohduttaa. Saamme tulla masentuneen hengen kanssa ja antaa ylistyksen viitan. Saamme tulla ihan niiden hyvinemme ja pahoinemme. Ja hän kohtaa ja hän virvoittaa. Ja hän itse muuttaa meidät. Muuttaa meitä. Ei se niin kerralla tapahdu, mutta hän muuttaa meitä Kristusta katselemalla. Kun ei tuijoteta mihinkään muuhun, niin kuin Kaitsu tuossa alussa puhui, vaan katsotaan Kristukseen, niin Kristusta katsomalla me muutumme. Hidasta se on monien mielestä, mutta se tapahtuu. Herralla on aikaa. Hän on ihan kaikkinen Jumala. Rukoillaan yhdessä. Onko ystäviä, että saadaan tässä yhteisessä rukouksessa muistaa, Jeesus tietää, veljet ja siskot, niin tuodaan asiamme Herran eteen. Erikoist sinä, joka jotenkin olet nyt sillä paikalla, että tiedä, että ootko uskos vai askos vai jotain siltä väliltä. Ja niihin tunteisiisi tuijotat, eikä tunnu ollenkaan miltään. Ja jos tuntuukin, niin tuntuu pahalta. Jokin erikoista haluamme rukoilla sun puolesta, että saisit voiman katsoa tähän Kristukseen ja hänen täyttämäänsä työhön siihen, että velat on maksettu, ne on kuitattu ja se kirjoitus, joka on se säädös, kaikki ne säädöksini ja se kirjoitus, joka oli sinun vastaan, niin se on naulittu myös ristiin. Sä et ole lain alla, vaan armon alla. Kiitos elävä Jumala. Kiitos siitä, että sinä olet aina kuullut kansasi hädän ja tuskan huudot. Joskus varmaan Jumalan kansastakin tuo vanhaisliitos tuntui, että kuinka kauan meidän täytyy tätä orjuutta kestää, kuinka kauan ne filistialaista ahdistaa. Mutta aina sinä ilmestyit ja annoit avun, annoit ihmisen kautta avun, mutta sitten tulit itse auttamaan. Ei enää Moosesta eikä
profeettoja, eikä Danieli, eikä Jeremia, Jesaja, vaan sinä tulit itse Kristuksessa pelastamaan lopullisesti kansasi. Ja multa pelastusta ei ole. Multa nimeä ei ole, kun mikä annettu on, niin se on Jeesus-nimi. Ei ole mitään muuta nimeä, missä meidän pitäisi pelastua. Jos ei se kelpaa, niin multa ei ole. Mutta kiitos Herra, meille sinä kelpaat. Meille kelpaa se vanhan ajan pelastus. Konstailematon ja koreilematon ja koristelematon sanoma Jeesuksen sovitustyöstä Golgatan keskimmäisen ristillä. Siellä kuitattiin sinunkin velkakirjas. Älä enää sitä kaivele. Vuodenvaihteessa ehkä täytyy pikkusen kuitteja katsella ja asioita ainakin niillä on firmoja on, niin viedä tilitoimistoa ja muuta, mutta Jumalan maailmoisiin ei kuitteja tarvitse katsella eikä laskuja muistella. Ne on kaikki kerralla kuitettu, halleluja, ne on kuitattu ja me olemme vapaat, Jumalan lapset. Mä olen vapaa Herran lapsi, en orja ihmistä, niin kuin lauluntekijä sanoi. En olla ihmisten orjia, ei me olla Jumalankaan orjia, vaan me olemme Jumalan lapsia. Siunaa rakkaat ystävät, jotka esilukoista pyysivät, että pyydämme, että ihmeet ja merkit seuraisivat. Niin, että todella ihmistä olisi kokea sun avun konkreettisesti elämässään. Anna armolahjojen tänäkin iltana toimia sinun tahtomallasi tavalla selkeästi ja puhtaasti ja rohkeasti, että sinun nimesi tulisi kirkastetuksi. Aamen.